20 vuotta on ihmisen elämässä pitkä aika ja 20 vuodessa yhteiskunta muuttuu paljon. Nyt on tullut aika korjata 20 vuotta sitten päivitetty translaki vastaamaan tätä päivää ja tätä hetkeä. Nykyinen translaki on varsin vanhoillinen ja myös ihmisoikeuksia loukkaava. Lakiuudistuksen myötä 18 vuotta täyttänyt ihminen voi oman harkintansa mukaan päättää siitä, korjaako sukupuolta vai eikö korjaa. Tämä on juridinen, ei lääketieteellinen asia. Suomi on tällä hetkellä Pohjoismaista ainut valtio, mikä edellyttää sukupuoltaan korjaavalta henkilöltä lisääntymiskyvyttömyyttä, eli sterilisaatiota. Tämä on vahvasti ihmisoikeuksia loukkaava asia. Olen tosi hyvilläni siitä, että tämä iso muutos ja iso korjaus tapahtuu nimenomaan nyt pääministeri Sanna Marinin hallituskaudella. Tähän uudistukseen liittyen hallitus valmistelee myös henkilöturvatunnuksen muuttamista siten, että siitä suoraan ei määrity ihmisen sukupuoli. Ja tällä on esimerkiksi matkustamiseen liittyvä vaikutus siinä, että jos kortti osoittaa muuta kuin mitä oma kehokuva näyttää. Tässä lakiuudistuksessa ei ole kyse mielipiteistä, vaan tässä on kyse ihmisen perusoikeuksista ja tasa-arvoisesta kohtelusta. Perusoikeudet on meille kaikille samat ja ne kirjataan lakiin. Kyse on siis ihmisestä.